Jumalan rauhaa kaikille. Haluan kertoa alkuun kaksi asiaa. Ensimmäinen luen Raamatusta psalmista 73, jakeen 28. Mutta minun onneni on olla Herraa lähellä, Jumalaa lähellä. Minä panen turvani Herraan, kertoakseni kaikkia sinun tekojasi. Sitten kaksi jaetta aikaisemmin. Vaikka minun ruumini ja sieluni nääntyisi, Jumala on minun sydämeni kallio ja minun osani iankaikkisen. Laitetaan kädet ristiin ja pyydetään vielä Jeesukselta tähän hetkeen siunausta. Rakas Jeesus, me kiitämme sinua tästä päivästä, jonka sinä olet luonut. Tämä on se päivä, me ihmettelemme sitä. Me haluamme kuulla sinun suurista teoistasi tämän kansan keskellä. Me tahdomme kuulla sinun suurista teoistasi tämän kaupungin keskellä. Isä, me tahdomme yhdessä tutkia sitä, mitä sinä olet antanut meille, valtavan aarteen Raamattusi, josta me saadaan tänäänkin ammentaa iankaikkisen elämän eväitä, iankaikkisen elämän aarteita. Kiitos Jeesus siitä, että ristin työsi tähden saamme uskoa syntimme anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä. Ole Herra siunaamassa meitä. Aamen. Heti tähän alkuun haluan kertoa yhden asian, mitä tapahtui juuri tuossa noin puoli tuntia sitten. Mä tulin autolla jo tuohon parkkipaikalle ja sydämessäni voimakkaasti koin, että Jumala kutsuu kuitenkin käymään vielä yhdessä talossa, joka on tuossa aika lähellä Torkinmäkeä, jossa me asutaan. Ja tietenkin se, että alkaa sitten se sisäinen dialogi, että no menenkö sinne vai enkö mene, ja ei nyt enää ehdi, että nythän on tämä puhe tuossa, ja alkaa kehittelemään tekosyitä, ettei sinne menisi. Ja kuitenkin mä olin uskollinen sille kutsulle, vaikka se jännitti, sydän hakkas voimakkaasti ja menin siihen taloon. Mä oon rukoillut tässä pitkin kevättä sen talon asukkaiden puolesta ja nyt Jumala niin voimakkaasti puhui sydämelle, että Eetu, mene nyt sinne. No mä sitten menin sinne, koputin ovea ja sanoin siinä, olen rukoillut tämän talon asukkaiden puolesta. Niin se ihminen sanoi, että hän ei ole tämän talon asukas, mutta sitten siihen tuli toinen nainen ja hän ei myöskään asu siinä talossa, mutta he ihmetteli sitä, varsinkin tämä, joka tuli siihen jälkeenpäin, että miten tämä on mahdollista, että mistä sä tulit tähän, että ootko sä enkeli. Ja mä sanoin, että ei, mä oon tavallinen mies, tavallinen kristitty mies ja mä tulin tähän, koska Jumala kehotti tulemaan. Ja sain siinä heidän kanssa keskustella. He sanoivat, että he on paljon puhunut uskon asioista juuri tässä ihan lähipäivinä. Ja sitten nyt kun tulin siihen, niin se jotenkin heitä vahvisti ja rohkaisi. Ja kysyin vielä, saako heidän puolesta rukoilla. Ja rukoilin siinä heidän puolestaan ja niiden asioiden puolesta, minkä takia he oli siellä. Talon omat vanhemmat eivät olleet siellä paikalla, koska siellä oli jonkin tyyppinen kriisi käynnissä. Ja sinne oli hälytetty nämä kaksi naista siihen taloon. Se vahvisti sekä minua, että vahvisti varmasti heitä, mitä Jumala tekee. Kun kysymys ei ole Eetusta, itse en keksi sellaisia asioita mennä jonkun luo johonkin ihan tuntemattomaan taloon ja jutella heidän kanssaan uskon asioista. Se ei vaan tule mun mieleeni, mutta Jumalan mieleen tulee, koska Jumala rakastaa heitä. Jumala tahtoo heidät pelastaa, Jumala tahtoo heidät kantaa taivaaseen. Niin siitä syystä piti vielä mennä käymään siellä.
Ja nyt kun tämä aihe, pääaihe, mä oon miettinyt paljon, se on ilo. Se pääaihe on ilo. Ja sitten tämä aihe, mistä mun pitäisi puhua, on vahvistu Herran kanssa ja Herran kanssa. Niin tässä tuli yksi semmoinen vahvistus heti tähän alkuun, että on semmoinen asia, että Jumala tahtoo meitä voimakkaasti käyttää. Ihan jokaista Jumala tahtoo voimakkaasti käyttää. Ja onko se näin? Kuullaanko me Jumalan ääni? Meillähän on monenlaisia ääniä tuolla sisällämme, mutta kuullaanko me sieltä Jumalan ääni, mihin Jumala meitä kehottaa? Jumala ei kehota meitä tekemään syntiä. Jumala ei kehota meitä vihaamaan ketään, ei katkeroitumaan, ei sellaisia asioita, joita tämä maailma huutaa joka puolella, että katkeroidu, katkeroidu, ole vihainen, vihaa. Jumala ei kehota tähän, vaan Jumala kehottaa rakkauteen, mutta Jumala kehottaa meitä vilpittömyyteen. Ja Jumala kehottaa meitä avaamaan sydämemme hänelle ja hänen puheelle. Ja nyt me ei voida unohtaa yhtä tärkeää asiaa, mikä on kaikista tärkein asia. Mistä tämä kaikki ammennetaan? Ei ammenneta omasta sydämestä, vaan ammennetaan pyhästä Raamatusta. Sen tähden meillä on, mistä me voidaan todistaa ja puhua. Ja toinen asia, me ollaan omaksuttu pitkälle semmoinen ideologia ja semmoinen ajatus, että mitä enemmän me kärsitään elämässä, niin sitä enemmän Jumala meitä käyttää. Me joudutaan kärsimään täällä elämässä, me joudutaan kyllä kärsimään. Mutta Raamatussa on myös lupaus, että yhtä monta päivää kuin me olemme saaneet kovaa kokea ja jouduttu itkemään, niin me myös yhtä monta päivää saamme iloita. Se on itse asiassa Daavidin rukous, mutta uskon siihen, että me myös täällä elämässä saamme iloita, mutta mitä se ilo on? Se ilo tulee siitä, että Jeesus on sydämessä ja ymmärtää, että Jeesus on antanut meille tehtävän. Mikä on Jeesuksen antama tehtävä meille? Viedä evankeliumia kaikille luoduille, niin täällä Kokkolan kaupungissa kuin naapurikaupungissa Kälviällä tai naapurikunnassa Kälviällä ja ihan täältä maan ääriin asti. Ja se on meidän jokaisen tehtävä. Siinä mielessä me voidaan iloita, koska se ei ole näin, että nyt on annettu vain Eetulle tehtävä tai vain Tapiolle tehtävä. Tai vain Ristolle tehtävä tai jollekin muulle, vaan jokaiselle Jumalan omalle Jeesuksen opetuslapselle on annettu tehtävä. Ihan jokaiselle. Siinä mielessä meillä olisi syytä kyllä suureen iloon ja riemuun, että meille jokaiselle on annettu tehtävä. Meitä ihmisiä ei ole luotu tänne sattumalta. Eikä sitä varten, että me vain kärsittäisi täällä maailmassa. Mitä sitten on se, kun Raamattu puhuu siitä, että me saamme kyllä itkeä, mutta maailma iloitsee. Me saamme kärsiä, maailma iloitsee. Maailmalla on hauskaa. Ja meillä on enimmäkseen masennusta, ahdistusta, pelkoa, kipua, sairautta. Johtuuko tämä siitä myös, että me ymmärretään Jeesuksen sanat väärin? Me joudutaan paljon kärsimään. Se on aivan totta. Mutta ymmärretäänkö me väärin se, että Jumala on halunnut antaa sen oman ilonsa ja rauhansa meidän sydämen pohjaan asti, mutta me yritetään, minä mukaan lukien, täyttää sitä kaikella turhuudella, sillä mikä ei ravitse sydäntä, vaan se ravitsee vain tämän meidän hetkellisen elämämme tarpeen, mutta ei sitä syvää kaipausta Jumalan yhteyteen.
Ja mä haluan uskoa, että jokainen meistä pääsee sille omalle paikalleen palvelemaan Jumalaa. Ja siitä syntyy tänne sydämen pohjaan asti valtava ilo, että saa palvella elävää Jumalaa, joka on meidät vapauttanut synnin, kuoleman ja perkeleen vallasta ja otteesta. Mutta vain Jeesus, vain hän, ei mikään muu. Sen tähden se tie on niin kapea. Sanotaan, että tämä on kaitatie, tämä uskon tie. Miksi tämä on kaitatie? Vain Jeesus. Yksin Jeesus. Yksin hänen sanansa. Siksi se on kapea, kun siihen ei pysty laittamaan omaa yrittämistä mukaan yhtään, vaan siinä, että Jeesus avaa meidän sydämemme ja me saamme todistaa hänestä, joka on meidät vapauttanut synnistä. Ja vain Jeesus vapauttaa synnistä. Nyt me katsotaan sitten itseemme uudelleen, eikö totta, ja sitten me taas masennumme. Mä en osannut elää ilman syntiä, vaan mä taas ajattelin himoiten. Mä taas tein näillä käsillä vääryyttä ja sanoin sille ystävälle pahasti, miksi mä en ikinä kasva? Miksi mä en ikinä kasva? Siksi, että Jeesus tulee meidän elämässä kirkkaammaksi ja me tarvitaan joka päivä häntä vaan enemmän, jotta meidän sydämemme janoaisi häntä vain enemmän. Jatkuvasti me joudutaan vaan menemään Jeesuksen luo. Ei meidän oma sydän, ei siellä ole sitä hyvää, vaan se on ainoastaan Jeesuksessa ja hän pyhän henkensä kautta saa pikkuhiljaa meitä täyttää. Mutta emmekö ruoki itseemme niillä asioilla, jotka tyhjentävät meidän sydäntämme pyhän hengen läsnäolosta? Me ruokitaan kyllä. Ja tämä maailma ruokkii meitä. Esimerkiksi me kuullaan ja luetaan joka päivä uutisia. Ja uutisissa kerrotaan joka päivä kuolemasta. Siellä kerrotaan katastrofeista ja talouselämän alamäestä ja avioeroista. Ja nyt mikä on huolestuttavinta, niin siinä kerrotaan tällä hetkellä nuorten ihmisten loppuun palamisesta. Mun ikäisten nuorten sekä miesten että naisten loppuun palamisesta. Koko ajan. Onko omaa yrittämistä mukana vai saako Jeesus antaa sen meille, mitä meidän sydämemme halajaa? Saako Jeesus täyttää meidät? Vai yritetäänkö itse? Kyllähän me saadaan hyvää aikaa, vai mitä sanotte? Aika hyvin on pärjätty yksinkin. Antaa Jeesuksen jäädä pois. Ei pärjätä, eikä hetkeäkään. Jos hän on pois, mitään ei jää. Jos hän on paikalla, kaikki on tässä. Ihan jokainen ihminen saa sen omalle kohdalleen uskoa, että Jeesus rakastaa ja etsii jokaista, joka on kadonnut. Ja etsii jokaista, joka on pois poikennut. Ja jokaista syntistä hän kutsuu. Kirkkoisa Augustinus on aikanaan sanonut, ihmisen sielu on levoton, kunnes se löytää levon sinussa, levon Herrassa. Tämä pohjautuu Raamattuun, tämä ajatus, psalmeihin. Psalmi 62, jakeet 2 ja 3. Sielu janoaa Jumalaa, se on levoton. Jumalassa sielun levottomuus vaihtuu sielun levollisuuteen. Mikä on sitten meidän kristittyjen suurin ilon aihe? Se tuntuu niin yksinkertaiselta, että suurin ilon aihe olisi Jeesuksen seuraaminen. Se tuo niitä vaikeuksia mukanaan, mistä me puhuttiin. Se tuo meille ajallisia vaikeuksia, mutta meidän sydän saa olla turvassa, meidän sydän saa olla iloinen
ja meidän sydämestä saa lähteä oikein ylitse vuotava rauha meidän sydämiin. Ja sen rauhan tuntevat myös ne, jotka eivät usko Jeesukseen. Se rauha saattaa jonkun ihmisen oikein suututtaa perinpohjaisesti, mutta se sama rauha saattaa jonkun ihmisen uskoa, koska se pyhä henki meissä vaikuttaa, että se ihminen tahtoo tulla osalliseksi samasta rauhasta kuin meillä on. Ja sen tietää yksin Jumala, kuka ihminen ottaa sen rauhan vastaan, kuka ihminen torjuu sen rauhan ja paaduttaa edelleen sydämensä ja kovettaa sen. Mutta se ei onneksi ole meidän tehtävämme. Meidän tehtävämme on julistaa Jumalan sanaa, kertoa siitä, mitä Jeesus on tehnyt. Ja mennä eri paikkoihin, mihin pyhä henki meidät kutsuu. Vain Jeesus, vain Raamatun Jeesus. Raamattu on kaikkina aikoina, se on ainut, Raamattu on kaikkina aikoina ainut elämänlähde. Se on tänäänkin elämänlähde. Ja vain sieltä me saadaan tietää ja tuntea, kuka Jeesus on. Aikanaan Tuomas sanoi Jeesukselle, todisti näin, minun Herrani ja minun Jumalani, minun vapahtajani. Johannes 20 ja 28. Mutta muistatte, että Tuomas ei uskonut ennen kuin hän näki. Me ollaan sen uskon varassa, mitä me ei nähdä, mutta me ollaan niin vahvasti omassa elämässämme saatu se kokea. Tässä keväällä oli tämmöinen tilanne, että mä ajoin yhtä tietä pitkin ja sitten ajoin kannukseen Kospel-tuvalle yhtä tietä pitkin. Ja sitten mä katsoin yhteen omakotitalon pihaan siinä ja siellä oli pakettiauto, jossa oli sukunimi. Mulla heti tuli yksi ihminen mieleen 2 vuoden takaa. Ja otin häneen yhteyttä, löysin hänen numeronsa Konektasta, otin häneen yhteyttä, kysyin mitä kuuluu. Sanoin, että ei kuulu hyvää. Hänellä on parantumaton syöpä ja hän on kuolemassa tähän, jos ei nyt ihmettä tapahdu. No sitten kysyin häneltä, että saako puolestasi rukoilla, on menossa Gospel-tuvalle. Saat rukoilla ja kiitos. Sitten laitoin hänelle illalla vielä viestin, koin näin, että pitää vielä kysyä, että onko hänellä taivaisen kanssa asiat kunnossa. No hän sanoi, että uskoakseen on. Toivottavasti hän on armollinen. Sitten laitoin hänelle viestin, että kun on Jeesus sydämessä, ei ole mitään hätää, vaikka kaikki inhimillisesti olisivat huonosti. Hän laittoi kiitos, että tässä on totuus. Ja sitten soitin hänelle työmatkalla ja sain rukoilla hänen puolestaan ja julistaa hänelle synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja hän sanoi, että nyt tuli rauha sydämeen. Oli ollut levoton olo, levoton mieli sitä ennen. Mutta nyt tuli rauha sydämeen. Ja sitten hän tuossa keväällä myöhemmin kuoli tähän syöpään. Ei ollut vielä 60 vuotta. Näin ihmeellisesti Jumala johdattaa meitä ja haluaa antaa meille mielenkiintoisen elämän, jos me ollaan valmiit ottamaan hänet vastaan omaan sydämeemme, valmiit kuulemaan, mitä hän meitä pyytää tekemään. Hän ei käske. Jeesus ei käske. Kyllä hän pyytää. Mitä jos Jeesus menisi? Kysyy. Ja sitten saa valita, että meneekö vai eikö. Mutta aina kun on totellut sitä Jumalan kutsua, niin aina poikkeuksetta on tullut ilo sydämeen. Ja se on ollut vahva ilo. Ja nyt kun tämä aihe on ilo, niin haluan kertoa ilosta, joka tulee sydämen pohjasta asti. Paljon asioita, niin kuin tässäkin, että oli syöpä miehellä, se ei ole iloinen asia.
Vaan iloinen asia oli se, että hän sai ottaa Jeesuksen vastaan omaan sydämeensä, sai uskoa syntinsä anteeksi. Ja näin saamme uskoa, että hän on Jeesuksen luona taivaan kodissa. Tämä on se, mikä ilahduttaa valtavasti, että saa kertoa, mitä Jeesus tekee. Meillä jokaisella olisi varmasti paljon kerrottavaa, mitä Jeesus meidän omassa elämässämme on tehnyt. Mutta jos sulta tänään puuttuu Jumalan rauha, jos se puuttuu se rauha, joka ylittää kaiken inhimillisen ymmärryksen, jos sä oot epävarma, että onko mulla Jeesus sydämessä, jos sä oot epävarma, että ootko sä matkalla taivaaseen, jos sä oot epävarma, onko mun synnit anteeksi, jos sä oot jollakin lailla epävarma, niin mä haluan sanoa, että se varmuus löytyy vain Jeesuksesta ja hänen ristintyöstään. Ja mä uskon, että tässä teltassa on heitä, joiden kanssa sä voit mennä juttelemaan, joille sä voit tunnustaa synnit, saada ne anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä ja aloittaa se uusi elämä. Jos sä oot ensimmäistä kertaa, sä et ole vielä tullut Jeesuksen luo, niin tuu tänään ekaa kertaa. Jos sä oot ollut joskus, mutta sä oot jostain syystä jäänyt pois, tuu uudestaan maistamaan sitä iloa, minkä Jeesus antaa. Jos sä oot 10:tä kertaa tai 100:tta kertaa pyytämässä jotain syntiä anteeksi, niin mene silti. Se on niin mahtava kuulla, että sun synnit on anteeksi annettu. Ja sä saat rauhan tänne sydämeen ja omaan tuntoon. Se herkkyys, minkä saa vain Jumalalta. Rukoillaan, ystävä, sitä herkkyyttä tässä ajassa. Mä en tiedä, mutta mä uskon, että on tapahtumassa murros siinä, että me rohkeimmin uskotaan Jeesukseen ja rohkeimmin ymmärretään, että tämä usko toimii aivan oikeasti. Mä haluan uskoa siihen itse. Ja kun saa maistaa vähän Jeesuksen hyvyyttä, sitä ihanaa hyvyyttä, joka tulee sydämeen asti, niin ei halua enää mitään muuta kuin vaan Jeesuksen läsnäoloa. Raamattu, jota olemme lukeneet, on täynnä toivoa, täynnä Jumalan lupauksia, kestävää iloa ja rauhaa. Voimaa ja rohkeutta sekä kestävää rakkautta iankaikkista Jeesuksen Kristuksen ristin työn tähden. Loppujen lopuksi ei ole kysymys siitä, että Eetu puhuu täällä tai joku muu ihminen puhuu täällä, vaan se, että mistä puhutaan, kenestä todistetaan ja mihin se toivo laitetaan. Jeesus sanoo, te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi, että mitä ikinä te anotte isältä minun nimessäni, hän sen teille antaisi. Jos maailma teitä vihaa, niin tietäkää, että se on vihannut minua ennen teitä. Jos te maailmasta olisitte, niin maailma omaansa rakastaisi. Mutta koska te ette ole maailmasta, vaan minä olen teidät maailmasta valinnut, sen tähden maailma teitä vihaa. Muistakaa se sana, jonka minä teille sanoin. Ei ole palvelija Herraansa suurempi. Jos he ovat minua vainonneet, niin he teitäkin vainoavat. Jos he ovat ottaneet vaarin minun sanastani, niin he ottavat vaarin teidänkin sanastanne. Mutta kaiken tämän he tekevät teille minun nimeni tähden, koska he eivät tunne häntä, joka on minut lähettänyt. Jos minä en olisi tullut ja puhunut heille,
ei heillä olisi syntiä, mutta nyt heillä ei ole millä syntiensä puolustaisivat. Joka vihaa minua, se vihaa myös minun isääni. Pelkäätkö sinä sitä, että joku vihaa sinua sen tähden, että sanot, että mä oon Jeesuksen oma, mä tahdon seurata Jeesusta, mä en tahdo kuunnella mitään vieraita muita ääniä kuin vaan Jeesuksen hyvän paimenen ääntä. Sitä ei ystävät tarvitse pelätä. Meidän inhimillinen pelko se kyllä on, mutta siinä pyhän hengen varmuudessa ja vahvuudessa ja kristittyjen yhteydessä, niin siinä se pelko katoaa ja rohkeus tulee tilalle. Koska tämä aika on vienyt meiltä kaiken rohkeuden ja jättää vaan pelon ja ahdistuksen tilalle. Mutta me saadaan rohkaistua nyt yhdessä olosta. Ja jos vielä ajattelet näin, että mä kyllä menisin ja tunnustasin syntini, mä kyllä menisin rukoiltavaksi, mutta kun nuo ihmiset tuossa ympärillä, niin mitä ne ajattelee minusta, jos mä oon ollutkin syntisempi kuin se toinen? Sitä ei tarvi ajatella, sitä ei tarvi ollenkaan ajatella, vaan mene rohkeasti. Se on rohkeutta mennä ja tunnustaa syntinsä ja lähteä puhtaalla sydämellä jatkamaan elämää. Ei kannata jättää mitään selvittämättä Jeesuksen ja ystävien kanssa. Jos sulla on jotain vastaan jotain ollut, käy tunnustamassa hänelle, jos se on mahdollista, jos hän on elossa vielä ja pystyt näin tekemään. Käy pyytämässä anteeksi. Jatka puhtaalla omalla tunnolla elämää. Ja vielä mä kehotan yhteen asiaan. Mä oon paljon puhunut siitä, että vahvistu Herran kanssa, mutta en niinkään siitä, että vahvistu Herran kanssa. Me saadaan todella paljon rukoilla tänä päivänä tämän Suomen maan puolesta. Me saadaan todella paljon rukoilla, että kristityt rohkaistuisivat. Pimeys lisääntyy. Ja jumalaton tekee edelleen jumalattomia tekoja, mutta pyhä saa pyhittyä. Ja pyhä pyhittyköön. Sitä me saamme rukoilla, sitä me saamme pyytää. Siihen me saamme tarttua. Että vain kirkkaammaksi tulee kristittyjen ihmisten valo, mitä pimeämpi tämä aika on. Ja me saadaan nyt rukoilla yhdessä Suomen puolesta. O Jeesus Kristus, me kiitetään sua, Herra, siitä, että sä oot kutsunut meidät tähän hetkeen. Ja me pyydetään ja rukoillaan yhdessä tämän Suomen maan puolesta. Me huudetaan yhdessä, että tämä kansa hukkuu, ellet sinä auta tätä kansaa. Ja me oikein pyydetään, Jeesus, sitä, että ilmestyisit pyhähenkesi kautta niille kristityille, jotka ovat tätä aikaa varten lähetettyjä kristittyjä, että me saamme rohkein mielin joka päivä kulkea sinun askelissasi, välittämättä siitä, että aika pimenee, vaan me saamme pitää sitä enemmän esillä, totuutta, Raamatun sanaa, anteeksi antamusta ja Jeesuksen veren voimaa. Mitä pimeämpi tämä aika on? Me kiitetään, Jeesus, niistä kristityistä, jotka tämän maan yllä on edelleen niin kuin tässä maassa rukoilemassa väkevästi tämän maan ja kansan puolesta. Me saamme rukoilla myös sitä, että lähettäisit herätyksen alueellemme. Valmista meidät niin, että me olemme valmiit vastaanottamaan sen herätyksen. Että me itse olemme valmiit, me itse elämme siitä evankeliumista ja armosta, minkä sinä, Herra, olet meille antanut. Me emme ole toistamme parempia, vaan me olemme syntisiä, jotka tarvitsemme Jeesusta elämässämme. Ja me tarvitsemme hänen väkevää kättänsä ja paluuta Raamattuun ja hänen sanaansa siihen, joka on vain ja ainoastaan iankaikkisen elämän lähde. Kiitos, että ollaan saatu maistaa sinun todellisuuttasi. Kiitos, että
siunaa tämän koko viikonlopun kestävän telttakokoussarjan kokonaisuudessaan, Herra. Pue kaikki, jotka täällä ovat puhumassa, niin voimallasi. Jokainen, Herra, että jokaiselle ihmiselle voisi pelastus tulla niin lähelle, ettei voi kulkea sen ohitse. Herra, näin me tahdomme rukoilla ja sinua kiittää ja ylistää. Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen.